No niin, loistavaa. Saadaan ihmisiä pikkuhiljaa linjoille ja meillä on minuutin verran aikaa, niin sen jälkeen lähdetään liikkeelle. Odotetaan vielä, että kaikki pääsee mukaan. Kello alkaakin näyttää 9. Hei, oikein paljon tervetuloa kaikille Simple Booksin ja Cost Pocketin webinaariin. Me voitaisiin lähteä liikkeelle. Eli tosiaan alkuun esittelen vähän, meillä on 45 minuuttia aikaa ja alkuun esittelen vähän sitä, miten tuon integraation voi ottaa käyttöön ja mitä alkuasetuksia sieltä löytyy. Sen jälkeen käydään läpi kululaskuja, vähän ostolaskujen digitointi, toimintoa, matkalaskuja. Ja sitten meillä on tosiaan tänään paikalla meidän ihana asiakas Tommi, joten häneltä voi myös kysyä kysymyksiä ja Tommi vähän tulee kertomaan myös hänen omaa näkökulmaa tähän yhteiskäyttöön, että miten hän on hyödyntänyt esimerkiksi tätä integraatiota. Ja sitten lopuksi vielä vähän riippuen miten jää aikaa, niin Toni kertoo Cost Pocketin parhaimpia lisätoimintoja, niin pääsette vähän niihinkin käsiksi. Ja nyt on hei mahdollisuus chatin kautta esittää kysymyksiä, joten rohkeasti laittakaa sinne chattiin, jos mitä tahansa kysymyksiä herää, niin koitetaan sieltä sitten poimia niitä. Mutta tosiaan oikein paljon tervetuloa kaikille. Mun nimi on Milla McLean ja vastaan Simple Books Suomen toiminnasta. Yhteystiedot löytyy tuosta kuvasta, niin voi olla myös sitten jälkikäteen yhteydessä, jos herää jotain erityisesti Simple Booksiin liittyviä kysymyksiä, niin voi sitten jälkikäteenkin niitä käydä läpi. Sitten meillä on täällä mukana Toni Kostpocketilta. Voit sanoa muutaman sanan. Terve myös huomenta kaikille. Ja oikeastaan melkein samat sanat kuin Milla oli. Mäkin vastaan Suomen toiminnasta, mutta myös toimitusjohtajana sitten myös muissa Cost Pocket-maissa. Eli niin sanotusti hands on ainakin Suomessa kaikilta osilta niin kuin tämän palvelun suhteen. Ja annetaan meidän vieraalle vielä puheenvuoro lopuksi. Just näin. Huomenta ja tervetuloa kaikille. Tommi Loukia on nimi, toimin yrittäjänä tilipalvelun Loukiossa ja Simple Booksia käyttänyt pari-kolme vuotta nyt, eli haettiin vanhan koneelle asennetun järjestelmän tilalle pilvipohjaista ratkaisua ja Cold Pocketia nyt sitten ollaanko vuoden verran kohta käytetty. Loistavaa ja pääset sitten kertomaan lisää teidän käytöstä myös tämän webinaarin aikana. Kiitos. Voitaisiin lähteä liikkeelle integraation käyttöönotosta. Me jaan tuosta näyttöä. Eli vaikka nyt olisit ottanut tämän käyttöön, niin katsotaan vähän mitä alkuasetuksia täältä löytyy. Näkyykö ruutu? Näkyy. Ja. Yes, eli Simple Booksissa kohdassa asetukset integraatiot. Täältä saa aktivoitua Cost Pocketin klikkaamalla aktivoi. Ja ohjelma antaa jo valmiiksi tietoja. Nyt täällä on tärkeää katsoa, että onko arvonlisäverovelvollinen, se kannattaa huolella valita. Ja sitten tämä automaattinen tallennus on sellainen, mitä nyt voi itse vähän miettiä, että haluuko, että ne tositteet, mitkä tulee Simple Booksin päätyyn, tallentuu automaattisesti esimerkiksi sinne kulu- ja matkalaskujen osioon, vai haluuko, että ne asiakirjat jää ikään kuin odottamaan siihen tarkistusta. Esimerkiksi mä itse tykkään, että ne asiakirjat jää siihen jonoon, jossa mä käyn ne sitten vielä varmistamassa, että kaikki on kunnossa ja mä tiedän, että sitten kun mä oon tallentanut ne, niin ne on jo ikään kuin myös tarkistettu. Ja sitten liitteiden tuonti, senkin voi vielä ottaa pois päältä halutessa, mutta mä otan tämän tallennuksen pois ja aktivoin integraation. Näin, ja samalla sitten kun tämä on aktivoitu, niin siellä Cost Pocketin päässä sitten aktivoijasta tulee pääkäyttäjä ja Cost Pocketin puolelle muodostuu sitten oma tilinsä. Mutta mä annan tästä nyt Tonille puheenvuoro ja Toni voi jatkaa tästä eteenpäin Cost Pocketin puolella. Yes, kiitos. Eli Jos tosiaan tämä... saan Sano nopeasti vaan, Tommi. sanoa väliin, niin ihan yllättävää kyllä ensimmäisen kerran, kun otin sen käyttöön, niin se oikeasti on näin helppoa. Eli ei Kyllä, tarvitse mitään muuta tehdä kuin rupsata se käyttöön ja se on sillä valmis. juuri Joo, näin. siinä on hyvä, että ei tarvitse API-avaimia siirtää niin kuin paikasta toiseen ja näin. Sekin on yksi vaihtoehto vastaavanlaisissa palveluissa, mutta joo, se helppous siinä on tosiaan
varmasti niin kuin, kevyt kynnys ottaa käyttöön niin sanotusti, kun nappia painamalla saa sen integraation päälle. Ja niin kuin Milla tuossa sanoi, niin se henkilö, joka aktivoi sen ja nimenomaan kenen sähköposti siinä näkyy, niin hänestä tulee automaattisesti sitten pääkäyttäjä Postpockettiin. Ja tämä pääkäyttäjä voi sitten tarvittaessa lisätä sinne sitten uusia pääkäyttäjiä, peruskäyttäjiä. Me käydään sitä myöhemmin sitten läpi. Ja nyt tämä pääkäyttäjä, tässä tapauksessa Milla, niin saa sitten sähköpostiinsa herätteen tämmöisen tervetuloa viestin sitten Postpocketin käytöstä, mistä aktivoidaan se integraatio ja kirjaudutaan sitten palveluun. Mä skippaan sen vaiheen ja mä menen suoraan siihen palveluun, niin päästään nopeammin itse asiaan. Ja otetaan tuosta toi näytejako vielä päälle ja mennään tuonne nettiselaimeen. Mä varmistan vaan, että näettehän ruudun. Vaan peukut ylöspäin, yes. Alright, eli käytännössä sen kirjautumisen jälkeen niin ruutu näyttää tältä. Eli mä käytän nyt tässä tosiaan niin kuin mun omaa koneen selainta. Voi käyttää myös tätä palvelua näin, niin kuin mä parhaillaan teen koneen selaamisen kautta. Mutta tämä myös skaalautuu tässä koneen selaamassa samalla tavalla, mitä itse asiassa sitten niin kuin kännykän appissa. Mutta suosittelen, jos teillä on puhelin tai Android-puhelin, kannattaa ladata se appi sinne, koska se on ainakin liikkuvalle ihmiselle niin kaikista helpoin käyttää. Ja sitten teillä on käytössä myös täältä oikealta alakulmasta tämä ota tositteesta kuvanappi, mitä mä en nyt voi totta kai tässä kohtaa käyttää, kun olen koneella. Mutta mulla tässä valmiina itse asiassa näkyykin jotain jo vähän aineistoja. Mä käyn vähän kohta niitä läpi, mutta ennen kuin mä menen niihin, niin tässä on heti etusivulla niin jokaiselle Costpocket-käyttäjälle muodostaa automaattisesti tämmöinen oma sähköpostiosoite. Ja kun ton kopioi, niin tämä on näppärä, koska jos teille tulee mailiin mitä tahansa kuitteja tai ostolaskuja, niitä voitte niin kuin vaan välittää ne eteenpäin tähän teidän omaan Costpocket-sähköpostiin. Ja ne tulee sen jälkeen automaattisesti tänne Costpockettiin. Niin kuin tässä on nyt esimerkkinä vaikka tämä Ilisen lasku. Tässä lukee sähköpostista, eli se on tullut sähköpostin kautta. Ja mä voin mennä tuosta vähän tuon laskun sisään näyttää teiltä, mitä sieltä löytyy. Eli kun se on tullut sähköpostista, niin täältä pystyy sitten niin kuin määrittelemään tarkemmin, että onko sitä ensinnäkin maksettu omista varoista vai mahdollisesti sitten yrityksen kortilla. On se ensimmäinen. Mä laitan tuon henkilökohtaisista varoista. Ja mm, sinne tuli pieni heti typo näköjään. Ja kululaji mä pystyn määrittelemään täältä. Nämä itse asiassa pystyy määrittelemään myös täysin niin kuin haluamallaan tavalla tuolta asetuksesta, että nämä on nyt oletuskululajit. Otetaan joku liiketoiminnan kustannus esimerkiksi, ja mä voin tänne laittaa sitten vaikka kommentin, että mihin kuluun tämä liittyy. Tämä oli itse asiassa operaattorikulu, oli vaikka lasku. Ja täältä löytyy laskun päivämäärä, toimittaja, Y-tunnusta, tositteen numero, eräpäivää, jne. Ja mulla on nyt tässä päällä myös, kun tässä nyt puhutaan ostolaskusta, eilisen laskusta, mikä tulee aina mukana tänne sitten liitteenä sellaisenaan, kun se on meille välitetty. Niin te huomaatte, että täällä on paljon näitä rivitietoja. Ja tämä rivitietojen digitointipalvelu on myös mahdollista aktivoida päälle, ja mulla on tässä aktivoitu se. Kun mä klikkaan muuta nappia, mä tarvittaessa näen täältä myös ne kaikki rivitiedot sitten, ja pystyn tarvittaessa niitä muuttamaan. Ja itse asiassa jos te haluatte jotain muuttaa, te huomaatte, että joku on väärin. Yleensä tämä laatikko on niin punaisella värillä ympyröity, jos siellä on jotain herjaa tai puuttuu tietoa. Mutta tarvittaessa valkoista laatikkoa klikkaamalla, niin pääsette sitten muokkaamaan tietoa. Mutta sinänsä tämä näyttää okolta. Eli mä scrollaan sitten periaatteessa tuon ruudun. Anteeksi, mä menen yhden alan taaksepäin. Pääsen tuosta rivitiedosta ulos tähän itse kuittiin. Scrollaan alaspäin ja käytännössä lähetän tuon eteenpäin nyt SimpleBooksiin. Ja se antaa sen heti tiedoksi mulle. Ja nyt se muuttui tuosta aikaisemmasta tilasta tuohon vihreäseen palloon, eli lähetetty tilanne, eli se on nyt saman tien näkyy SimpleBooksissa. Käydään kohta katsoa, mitä se näyttää siellä.
Mutta toi sähköpostin kautta noiden kuittien ja ostolaskujen välittäminen, niin sanotaan yli 50% meidän kaikista niin kuiteista ja dokumenteista menee jo tällä hetkellä sähköpostin kautta. Eli se vaan kertoo sen, että miten tämä kuitti ostolaskurumpakin rupeaa vaan sähköistymään ja digitoitumaan entistä enemmän. Eli sitä volyymia tulee todella paljon meille sieltä. Eli tämä sähköposti on hyvin käytetty kyllä ominaisuus. Tota, äm, se, mitä mä vielä sanoin, niin mä tosiaan olen tässä koko ajan tässä dokumentit välilehdelle. Mä palaan tuossa kohta tuohon raportit välilehdelle. Ja mä näytän nyt tässä, miten niin kuin ihan tällainen perinteinen keissi, vaikka että jos teillä olisi vaikka se paperikuitti esimerkiksi, tai miksei jopa tallennettu koneelle joku kuitti, niin miten sen digitointi tapahtuu. Eli jos mulla olisi puhelin, niin voisi ottaa tosiaan täältä oikealta alhaalta kuvan siitä. Otan tässä tapauksessa tuolta mun omasta galleriasta jonkun kuitin. Katsotaan. Noin. Ja klikataan tuosta kuitti. Ja ensimmäisenä, kun kuitti on otettu kuva tai ladattu tänne, se kysyy täällä samat kysymykset, mitä mä äskenkin tuossa näytin sen ostolaskun osalta. Mä otan taas vaikka maksettu omista varoista, eli hyvitetään. Ja valitaan taas tämä kululaji. Mutta taas on vaikka tiedostuskustannus tällä kertaa. Kommentin siihen ja mitä enemmän mä oon näpytellyt tänne kommentteja, niin täällä näkyy näitä harmaat laatikko, nämä edellisiä mun näpyttelemiä kommentteja. Se helpottaa sitten näpyttelyä, jos se on niin samantyylisiä ja siellä on niin juhlittu asiakkaiden kanssakin. Mä huomaan, että jos otetaan kuitenkin tällä kertaa asiakastapaaminen ja tallennetaan ja mennään eteenpäin. Ja tarvittaessa, kun mä yksittäistä kuittia tänne viemässä, niin mä voisin jopa luoda niin kuin yhden uuden raportin, jonka alle mä voisin laittaa tuon yksittäisen kuitin sitten, tai jatkaa ilman raporttia, tai jopa liittää johonkin edellisiin olemassa oleviin raportteihin. Ja mä palaan noihin raportteihin tuossa myöhemmin sitten, että mikä hyöty niissä on, mutta sanotaan nyt vaikka, nyt mennään huhtikuuta, niin voisin vaikka huhtikuun kaikki yksittäiset kulut kerätä vaikka huhtikuun kuluraportti alle, jolloin se olisi ehkä selkeämpää lähettää aina vaikka huhtikuun lopussa sitten niin kuin kaikki yksittäiset dokumentit yhden raportin alta kerralla Simplebooksiin. Mutta niitä käyttötapauksia kukin voisi aina miettiä parhaiten omiin tarpeisiinsa. Mä otan nyt jatka ilman raporttia ja sen jälkeen se näyttää, mitä siitä kuitilta löytyy. Tämä on itse asiassa täysin neitsellinen kuitti. Mä en ole vielä testannut tätä, että katsotaan, löysikö se kaikki tiedot. Näyttäisi olevan, koska mitään punaisia herjoja ei tule. Ja sieltä löytyy alkuperäinen kuittikin. Yes, näyttäisi, että kaikki on ok. Ja sitten mä lähtisin eteenpäin. Ja muutettu digitaaliseksi ja nyt se on lähetetty ja se on Simpleboxissa. Ja nyt mä annan kopin Millalle täällä katsoa, miltä se näyttää siellä. Joo, täällä näkyy jo, eli se tulee ihan niin kuin sekunnin viiveellä suurin piirtein, että ei mene kauaa. Katsotaan. Eli tosiaan nyt kun teille tulee niitä uusia asiakirjoja, niin sinne asiakirjasivustolle pääsee joko täältä Simplebooksin etusivulta. Täällä näkyy 13 odottavaa asiakirjaa. Toni on ahkerasti lähetellyt niitä tänne. Tai sitten tästä ylhäältä pääsee myöskin katsomaan kaikkia tuotavia asiakirjoja. Eli pääsette tänne listalle. Ja nyt tosiaan, kun mä siinä alkuasetuksissa valitsin, että ei tallenneta näitä automaattisesti, eli nämä ei ole mennyt nyt sinne esimerkiksi kululaskujen alle suoraan, vaan on jäänyt tähän käsiteltävien jonoon. Ja tässä on nyt esimerkki vaikka ostolaskusta, eli tässä on Elisan ostolasku. Tätä pystyisi vielä täällä ohjelmassa muokkailemaan, täydentämään haluamallaan tavalla. Mutta tosiaan tässä on lista tuoduista asiakirjoista. Tässä on nyt tämä viimeisin, eli tästä mä voisin vaikka tarkistaa vielä tämän liitteen, että minkä näköinen liite täällä on. Katsoo vielä, että vaikka summat täsmää ja päättää, että nyt mä haluan käsitellä tämän Tonin lähettämän viimeisimmän tapahtuman. Eli se avataan. Tästä halutaan nyt kululasku, eli Toni on ilmoittajana. Ja tässä vaiheessa voi Simplebooksin päädyssä vielä tiliöidä, lisätä rivejä, lisätä tänne tapahtumia
Eli pystyt vielä ihan täysin muokkailemaan sitä täällä päädyssä. Sitten taas, jos kaikki on kunnossa, niin sitten vaan voidaan suoraan tallentaa tämä lasku. Se vielä tästä, että jos me haluttaisiin nyt lisätä tänne esimerkiksi toinen rivi, niin täältä pystyy liittämään uusia tiedostoja. Eli voi joko valita omalta tietokoneelta valmiiksi ladattuja, tai sitten jos olisi käynyt niin, että on lähetetty Costpocketista vaikka erillisiä kuitteja erillisinä tiedostoina tai erillisinä tapahtumina, niin täältä voisi vielä pilvenkuvasta niin valita aiemmin tuoduista asiakirjoista tosite. Eli se onnistuu sitten niinkin, se tositteiden haku. Mutta ei lisätä tuohon nyt sen enempää, vaan mennään tällä ja katsotaan tallennus. Yes. Eli näin. Ja tosiaan sitten taas täältä löytyy uusia tapahtumia ja sitten jo tuotuja matka- ja kululaskuja, niin pääsee täältä kohdasta toiminnot, matka- ja kululaskut, niin katsomaan sitten, että mitä on tuotu jo aiemmin. Ja tarvittaessa voi taas muokata täältä niitä Simple Booksin päädyssä vielä. Mitäs Tommi, onko sulla nyt tähän jotain muille vinkkejä tai omia käyttökokemuksia tai näkemyksiä, että miten tätä voisi hyödyntää? Joo, siis ihan jos lähtee sitten Ghostpocketin puolesta, niin todellakin kun kuitin sinne skannaa, niin tosi harvoin siellä joutuu mitään täyttämään käsin. Ja jos siellä joutuisi jonkun Y-tunnuksen vaikka täyttämään käsin, että se olikin toisella sivulla laskussa tai se ei tullut hyvin kuvaan mukaan, kun siinä oli just rippi kohdalla, joskus sattunut näinkin, niin siinä tapauksessa se on tosi helppoa, koska Costpocket tarjoaa sitä Y-tunnusnumerosarjaa jo heti, kun alkaa syöttämään numeroita. Ja sitten kun ne saadaan Simplebooksin puolelle, niin me ollaan aika paljon käytetty tuota automaattitallennusta, koska meillä on ne kululajit siellä Costpocketissa määritelty käyttöön. Ja siellä kululajin takana on Costpocketissa myös määritelty kirjanpitotili, mille kukin kululaji kuuluu. Mutta ihan hyvä idea ottaa välillä se automaattitallennus poiskin. Tämä oli ihan hyvä vinkki. Joo, ja se on oikeastaan hyvä, kun se riippuu vähän siitäkin, että onko yksi käyttäjä vai meilläkin useampi ihminen saattaa osallistua tähän prosessiin, niin sitten se tavallaan menee kaksivaiheisesti sitäkin kautta, että se ei tallennu suoraan, mutta sitten taas teillä, kun te teette jo Costpocketin päässä valmiiksi, niin se voi olla järkeväkin tallentaa ne suoraan. Kyllä. Ja kommentti tuohon Tommin, että löytää yleensä tiedot hyvin, niin se on mukava kuulla, koska kun me katsotaan meidän statistiikkoikin, niin se tekoäly, mikä se pyörittää sen tai tulkitsee sen datan, puhutaan OCRstä, niin se itse asiassa on 95,6% tarkkuus tällä hetkellä. Eli se on suhteellisen korkea jo. En tiedä, kyllä sitä varmaan vähän voidaan nipistää vielä ylöspäin, mutta varmaan mennään aika rajoilla tällä hetkellä, että voidaanko enää parantaa sitä, mutta palaan myös siihen, että meillä on myös ihmisen vahvistama digitointipallo, jossa itse asiassa ihminen käy vielä läpi sitten tuon AI:n jälkeen vielä ne dokumentit ja sitten korjaa ne pienet virheet, että sekin on palveluna ostettavissa meiltä. Joo. Hypätäänkö Mitäs Tommi takaisin tulee? Milla? Vai? Joo. Tuleeko Tommille vielä jotain muuta vinkkejä tai näkökulmia mieleen? Vai jatketaanko No, matkalaskujen pariin? Costpocketista vielä sen verran noista raporteista, että me ollaan käytetty myös asiakkaiden kanssa sitä, että ollaan tehty sellainen muut dokumentit raportti, mihin asiakkaat voi sitten lähettää jotain, mikä on vaikka jossain muualla kuin Simplebooksissa tehty myyntilasku tai joku lisäkuitti liittyen myyntiin, mitä ei muuten kirjanpito ole toimitettu, niin sitä kautta asiakkaat on lähettänyt muitakin liitetiedostoja meille, vaikka tiliotteita tai muuta, jos tarvitsee. Niin eikö se ole Tommi, että jotkut asiakkaat käyttää vähän Costpocketia niin kuin arkistona? Kyllä, joo, silloin Joo. käyttää arkistona siten, että siellä, Mm, siellä säilyy kaikki tallessa. kyllä. Mä otan tuon näytöjaon taas takaisin, niin hypätään tuohon itse sovelluksen puolelle. Yes. Eli äsken tosiaan tässä oltiin tässä dokumentit puolella ja
tuosta puhuttiin jo arkistostakin, eli tämä löytyy heti etusivulta se arkistokin, että jos sinne haluaa mennä katsomaan sitten niin kuin noita dokumentteja, mitä on digitoitu, niin ne löytyy sieltä useamman vuoden, 7 vuotta arkistoituna. Mutta hypätään tuonne raportit välilehdelle, eli tuo oikeanpuolimmainen otsikkotaso, ja mulla tässä jotain vanhoja raporttejakin jo taustalla on, mutta mä näytän, kun painetaan tuosta uusi raportti, että mitä sieltä löytyy. Eli täältä voisi tehdä, mitä mä en vielä maininnut, niin monihan käyttää myös yrityskortteja, kun kuluja tulee. Eli jos kuluja syntyy yrityskorttitapahtumista, niin mä suosittelen sitten ottaa tätä maksukorttiraporttia. Ja mä näytän kohta sitten lopussa asetuksesta vielä, miten näppärästi te saatte automaattisesti myös Costpockettiin sitten ne yrityskorttitransaktiot sieltä teidän pankista automaattisesti, jolloin se kuitin transaktion täsmäytys sitten tapahtuu automaattisesti Costpocketin puolella. Ja kuluraportista mä vähän tuossa mainitsin, että sitä voi käyttää erilaisiin tarpeisiin, niin kuin tuossa Tommikin kertoi yhden esimerkin, ja mä kerroin alussa myös, mutta mä näytän tuon matkaraporttipuolen, koska siellä on paljon mielenkiintoisia ominaisuuksia, ja se taisi olla meidän webinaarin itse otsikossakin, eli käydään sitä läpi. Sitä klikattua päästään syöttää tietoja. Siellä onkin päiväraha jo automaattisesti aktiivisena. Jos yrityksessä joku erilainen politiikka päivärahan maksun suhteen, sitä voi pystyä tästä kustomoimaan manuaalisesti. Klikataan tuohon työmatkan tarkoitus. Mä otan noita edellisiä, mitä mä oon kirjoitellut, eli konferenssi ja siellä on Suomi oletuksena. Sitten vaan lähdetään klikkailemaan, milloin reissu alkoi. Tätä on koska viime viikolta päivä, kellon aika ja sitten päättymispäivä. Noin. Ja te näette, että sen jälkeen automaattisesti tuonne tuli päivärahat. Ja jos tuon reissun aikana olisi tarjottu vaikka ilmaisia lounaita, niin ne pystyy täältä lisäämään, kun klikataan tarjottu ruokanappia. Ja jokaiselle päivälle pystyy erikseen lisäämään sen tai vaikka automaattisesti yksi ateria tarjottu joka päivälle. Ja sitten tallennetaan se ja se sitten muuttaa sitä päivärahan määrää, joka näkyy sitten tuossa, kun päästään eteenpäin vielä seuraavaan vaiheeseen. Jos tuon Suomen reissun jälkeen esimerkiksi reissu jatkuisi, sanotaan vaikka Ruotsiin, tämä pystyy niin kuin lisäämään uusia määränpäitä, jolloin saadaan sitä reissusta niin kuin täysin katkeamaton. Laitetaan Ruotsi ja se ehdottaa heti alkupäiväksi sitä Suomen reissun päättymispäivää. Toki sitä pystyy tuosta muokkailemaan halutessaan. Laitan sitten siihen vielä päättymispäivän ja se laskee sitten sen päivärahan Ruotsin osalta myös automaattisesti. Tätä voi myös hyödyntää niin, että jos sulla on vaikka useampia ihan täysin erillisiä reissuja kuukauden aikana, niin sä voit periaatteessa ne kaikki reissut tämän yhden matkaraportin alle myös koota. Että sen ei tarvitse olla yksi katkeamaton reissu, vaan se voi olla niin kuin vaikka 5 eri reissua kuukauden ajalta, eli sä saat ne kaikki tämän yhden matkaraportin alle näppärästi käyttämällä tätä lisää määränpää painiketta. Ja mä hyppään tästä eteenpäin ja päästään sitten matkaraportin niin sanottuun pääsivulle. Ja jos siellä reissuun sisältyisi vaikka joitain yksittäisiä kuluja, jälleen kerran mun löytyy täältäkin se mun Costpocket-maili, mitä voisin käyttää sitten välittääkseni sähköpostista niitä kuitteja, mutta mä voin täältä myös ottaa sitten jälleen kerran vaikka mun gallerista tai jos mun olisi taas se appi, niin kuvan kuitista ja mä lisään sinne vaikka yhden kuitin tuosta. Mä laitan taas hyvitetään omista varoista liiketoiminnan kustannus kahvia toimistolle tallennetaan. Ja mä otin ihan tarkoituksella tämän saman kuitin mitä äsken. En sen takia, että mä tiedän, että tässä on kaikki tiedot oikein, vaan että kun mä painan tallenna, niin te näette tänne, että tämä lukee kopio. Eli tämä tarkoittaa, että samaa kuittia ei pysty laittamaan
toista kertaa eteenpäin nyt SimpleBooksiin. Eli tämä herjaa aina siitä, että tämä on hyvä tällainen ominaisuus, jos toki niin kuin, en tarkoita, että väärinkäytöksiä tehtäisiin, vaan vahinkoja sattuu, niin tämä ainakin huomauttaa sitten käyttäjälle, että tämä kuitti on jo käsitelty. Ja tämän pystyy toki asetuksesta ottaa päältä, mutta se on niin kuin oletuksen aina päällä, että tuo kopioherja sieltä tulee sitten tällaisessa tilanteessa. Mitä täältä löytyy uutta, mitä äsken ei ollut, on tämä lisäkilometrit myös. Eli jos tuossa Suomen reissussa vaikka tuli ajeltua esimerkiksi omalla autolla, niin mä klikkaan sieltä nuo ominaisuudet auki ja sitten valitaan vaan se päivämäärä, milloin se reissu lähti. Jos mä oikein muistan, olisiko se ollut 22. Jatketaan ja sitten valitaan ajoneuvo. Ja näähän ajoneuvot ja kaikki tähän liittyvät, nämä yksityiskohdat, niin näähän on totta kai verottajan ohjeistuksesta otettu ja päivitetty ne kaikki parametrit sinne taustalle. Siksi täältä löytyy ei niin käytettyjä mönkijöitä ynnä muita. Mutta otetaan toi oma auto, mikä on varmaan se yleisin esimerkki, ja lähdetään syöttää, kirjoittaa siihen tarkoituksella jotain, koska te näette sitten tuon Google-logon tuolla, eli me haetaan kaikki nuo osoitteet Google Mapsista, eli sen mukaan määräytyy ne kilometrit, ja klikataan tuosta nyt vaikka Vantaa, ja otetaan tuonne vaikka Oulu, tällä ympäripyöreästi, jatketaan, ja taas työmatkatarkoitus, otetaan taas edelliset kirjoitettuja, ja sen jälkeen pääsee syöttämään tänne vielä niin sanotut lisähilukkeet, eli oliko perävaunuja, työkavereita kyydissä vaikka pari kappaletta. Ja mä voin tuosta klikkaa vaikka aktiiviseksi menopaluunkin, niin se tuplaa ne kilsat automaattisesti. Ja voisin itse asiassa, jos mä nyt Google Mapsikaan eri mieltä, että se ei ollutkaan ton verran, vaan se olikin 1351, niin mä voisin niin kuin ohittaa tuossa ja syöttää manuaalisesti. Ja se muuttaa sitten kilsoja automaattisesti. Sitten annetaan, päästään taas tähän takaisin matkaraportin päänäkymään, ja nyt täällä on päivärahoja, yksittäinen kulu, mikä ei mene läpi, koska se oli kopio, ja sitten nämä kilsat. Ja jos taas nyt OK, niin sitten lähetetään raportti eteenpäin. Kuten huomaatte, tämä herjää edelleen tässä siitä kopiosta. Eli mä voisin periaatteessa mennä tuonne, tarkistan tämän, tehdä näin, että mä nyt poistan sen, koska olen huomannut sen, että se on jo lähetetty, ja mä lähten tällä kertaa sen sitten ilman. Näin. Ja nyt se löytyy, yes, eli vihreäksi. Vihreä on se signaali, että se on sitten jo SimpleBooksissa. Ja nyt taas Millalle koppi. Kyllä, eli SimpleBooksiin on saapunut ja sitten voidaan taas käsitellä se täällä päädyssä. Eli nyt se on tosiaan tullut tähän tuotuihin asiakirjoihin, koska se automaattinen tallennus oli pois päältä, niin se ei mennyt suoraan matkalaskuihin, mutta olisi voinut mennä, jos sitä alkuvalintaa olisi tehty toisin. Ja nyt tosiaan tässä näkyy ensimmäisenä tämä Tonin äsken tekemä matkalasku. Täältä SimpleBooksista vielä, niin tänne pystyy itse asiassa myös lähettämään sähköpostilla tiedostoja, jos sitten tulee taas tarve täällä päässä vielä lisätä jotakin, niin täältä saa sen oman sähköpostilaatikon osoitteen, että tännekin pystyy niitä vielä lähettelemään ja arkistoimaan. Mutta katsotaan tämä viimeisin matkalasku. Eli sama juttu kuin siellä kululaskupuolella, niin täällä pystyy vielä lisäilemään rivejä, muokkailemaan ja sitten tallentamaan ja tallennuksen jälkeenkin vielä käymään sitten vaihtamassa tietoja. Mutta nyt tämä näyttää siltä, kun haluttiinkin. Ei lisäillä tähän nyt tällä kertaa mitään uusia kuitteja. Tässä se onnistuisi sekin. Ja sitten kun ollaan katsottu, että kaikki on ok, niin tallennetaan matkalasku. Ja se löytyy sitten tuolta matkalaskut-osiosta, eli toiminnot, matka- ja kululaskut. Ja täällä sitten tuotuna matkalaskuna. Näin.
Ja tosiaan Simplebookshan tekee automaattiset kirjanpidon kirjaukset. Jos automaattiset kirjaukset on päällä, niin näistä kulu- ja matkalaskuista, niin sitten taas kirjanpitoa varten näistä muodostuu automaattiset kirjaukset näille tapahtumille. Eli täältä alhaalta näkee sitten vielä, että mitä kirjanpidon kirjauksia on aina muodostunut automaattisesti kyseisille laskuille. Oliko Tommilla jotain näihin liittyen tai jotain muuta, mitä on tullut nyt mieleen? Ei tässä vaiheessa. Meillä ei ole asiakkaalla hirveästi noita vielä käytetty, mutta tämä on kyllä hyvä malli, että tosi helppo ottaa käyttöön tuo matka- ja kululaskut. Kyllä, Kululaskut toki on siis käytetty, mutta ei noita joo. matkalaskuja vielä. Tämä on vähän vähemmin käytetty ominaisuus, tämä matkalaskut, kun näitä suhteessa vähemmän tehdään. Toni voisi tästä jatkaa eteenpäin. Katsotaan vähän vielä tuolta Costpocketin puolelta, että mitä muita lisätoimintoja sieltä löytyy. Ja hei, muistutuksena nyt kuuntelijoille, niin laittakaa rohkeasti tuonne chattiin, jos nyt etenkin vaikka näistä matka- ja kululaskuista on jo herännyt kysymyksiä tai ihan mistä tahansa muusta, mitä toivoisitte, että käydään läpi, niin meillä on tässä vielä hyvin aikaa, niin ehditään vastailla tai näyttää jotain, mikä mietityttää. Mutta Toni voi jatkaa tästä. Yes. Tosiaan me nyt ollaan käyty niinku tällaisia hyvin perusominaisuuksia, niinku mitenkään väheksymättä niitä, ne on hyvin käytettyjä, mutta niinku konepeli alle mahtuu myös paljon lisäominaisuuksia, ja mikä parasta, niin ne yleensä kuuluu aina pakettiin, eli niin sanotusti hintaan. Eli mä hyppään tänne takaisin etusivulle, ja tuolta löytyy, näytetään vähän mitä sieltä itse asiassa löytyy. Eli jos sanotaan, että te hallinnoisitte useampia yrityksiä, niin tuolta vasemmalta yläreunasta löytyy tuommoinen 3 viivaa. Sieltä voisi nopeasti vaihtaa yrityksestä toiseen. Mulla täällä on niitä aika paljon, kun erilaisia yrityksiä testailen. Mutta sieltä löytyy pikalinkki siihen, mutta tätä asetuksista itsestään löytyy sitten aika paljon mielenkiintoista tavaraa liittyen tähän yritykseen, mitä tässä pyöritetään. Ja huomaatte, että tämä Costpocket-maili seuraa sinua vähän joka paikka, eli se on helppo sitten kopioida sieltä sun täältä aina, jos kiireessä sitä tarvitsee. Hyvä myös tietää, jos klikataan tuohon profiiliin, huomaatte, että mä oon tässä nyt ylläpitäjä, eli mulla on niin käyttöoikeus kaikkiin ominaisuuksiin, palveluihin tämän palvelun sisällä. Toinen käyttötaso on sitten taas niin sanottu peruskäyttäjä. Ja nyt kun Milla aktivoi sen tosiaan se Simplebooksista sen integraation, niin silloinhan siitä henkilöstä tulee automaattisesti ylläpitäjä. Mutta klikkaan tämän profiilin auki, niin että näette täältä, mä haluaisin näyttää tämän kielet, että jos on niin tarvetta muille kuin Suomelle, niin meillä löytyy 9 eri kieltä. Eli suhteellisen laajasti sanoisin, että pystyy kattamaan eri kansallisuuksia myös niin kuin asiakastarpeiden suhteen. Mennään tuosta pari pykälää taaksepäin. Laskutus. Anteeksi, tämä mennään laskutukseen itse asiassa. Joo, se on yleensä aina kiinnostava asia. Eli paljon tämä itse palvelu maksaa. Nyt kun mä oon pyörittänyt tätä mun testiyritystä niin paljon, niin täältä on itse asiassa lähtenyt. Täällä on myös tällainen laatikko tämän Ropo-paketin yläpuolella, mikä on ilmainen. Eli mä voisin käyttää tätä palvelua käytännössä loputtomiin ilmatteeksi, jos mä en ylitä 5 dokumenttia kuussa. Mutta heti kun mä ylitän sen 5 dokumenttia kuussa, niin tämä automaattisesti siirtyy tähän 6 euron Ropo-pakettiin ja mulla ei paluuta siihen vanhaan. Eli 6 euroa kuussa sisältää 100 tämän tyylistä digitointia, mitä tässä muun muassa käytiin äsken läpi. Yleensä riittää. 95% meidän asiakkaista käyttää tätä Ropo-pakettia. Ja tässä on myös sitä, mitä mä alussa selitin sitä Elisan ostolaskusta, niin tämä pystyy laittamaan niin kuin tämän dokumentin rividigitoinnin päälle, jolloin se niin kuin tässä lukeekin, että tämä on niin kuin lähtökohtaisesti vain laskuille ja sisältyy siihen 6 euron pakettiin. Ja sanotaan, että jos joku olisi oikein heavy käyttäjä, että käyttää enemmän kuin 100 dokumenttia kuussa, niin jos tulee vaikka 110, niin se käytännössä logiikka toimii niin, että sitten tästä käyttäjästä velotetaan 6 euroa sitten niin kuin sen kuukauden ajalta, jolloin se siirtyy taas niin kuin uuteen 100 dokumenttiin, saa uudet 100 dokumenttia taas digitoitavaksi.
Meillä on myös, mitä mä tuossa jo vähän sivusin, tämä ihmisen digitoimapalvelu. Ähm, Eli se, niin kuin mä sanoin, se toimii niin, että kun mä olisin nyt digitoinut, niin kun mä digitoin yhden dokumentin tuossa äsken, niin käytännössä me tekoäly edelleen tekee sen niin kuin, pohjatyön, mutta sen jälkeen se siirtyy itse asiassa meidän ihmiselle tarkastettavaksi, että menikö siellä kaikki oikein, ja jos siellä jotain virheitä tulee, niin sit ihminen meidän puolelta korjaa ne virheet niin kuin teidän puolesta. Ja silloin me päästään siihen tarkkuudessa, ei voi edelleenkään saada 100%, koska ihminenkin tekee virheitä, mutta niin kuin 99 jotain prosenttia tasolle. Ja kun siellä on ihminen taustalla, niin se viive toki on myös sitten muutamia tunteja, eikä se niin kuin tule niin kuin ihan sekunneissa. Ja tarvittaessa tämä pystyy myös ottamaan käytön mukaan pakettia, eli sit se on euro per dokumentti ja ihminen tekee sen digitoinnin tässä tapauksessa. Öm, Mennään taaksepäin. Ja täällä on tämä käyttäjät, mikä on nyt hyvä käydä läpi, jos useampi kuin yksi henkilö käyttää tätä palvelua. Eli tosiaan nyt pääkäyttäjänä mä voisin täällä lisää käyttäjiä. Ja nimenomaan tässä määritellä sitten, että onko tämä käyttäjä peruskäyttäjä vai ylläpitäjä. Ja tähän pystyy laittamaan sen niin kuin käyttäjän sähköpostin ja sitten kielen, mitä hän käyttää, ja lähettämään, kun painetaan lisäkäyttäjä, niin hän lähettää sitä automaattisesti sille käyttäjälle mailiin tämmöisen tervetuloa-paketin, mistä hän pääsee sitten kirjautumaan tähän palveluun. Eli se on hyvin simppeli ottaa myös uusien käyttäjien käyttöön. Tommi, ole hyvä. Joo, meillä on tehty silleen aina, että me perustetaan asiakkaalle nämä ympäristöt, eli me olemme jokaisen asiakasympäristönkin ylläpitäjä, ja me ollaan lisätty sitten asiakas sinne käyttäjäksi itse. Niin silloin me ollaan hallittu nämä asetukset näiden tiliointien ja muiden osalta Costpocketista ja kululajien osalta asiakkaan puolesta. Ja asiakkaan ei tarvinnut silloin opetella niiden käyttöä, vaan se on yksinkertaisesti kännykällä tai tietokoneella asiakas käyttää ja kuvaa sitten nämä dokumentit. Itse asiassa ihan hyvä pointti, se on aika tyypillinen tapa, että siellä on tilitoimisto kirjanpitäjä aina pääkäyttäjänä ja nimenomaan lisää sitten sen yrityksen käyttäjiä ja myös, mennään tuosta taaksepäin, niin hallinnoi näitä asetuksia, koska täällä päästään aika syvälle myös niin kuin etenkin tuolla Tommin lempiosiossa, mihin kohta mennään, niin siellä pystyy aika paljon niin kuin määrittelemään hyvinkin detaljilla tasolla sitä niin kuin prosessia, johon yrittäjällä välttämättä ei riitä aikaa, eikä välttämättä aina ymmärrystäkään. Eli se on aina hyvä pitää se tota, tilitoimisto siellä niin kuin pääkäyttäjätasolla vähintään. Se on oikeasti hyvä, koska sitten tavallaan vapautetaan yrittäjän aikaa siihen yrittäjän muuhun tekemiseen, että ei tarvitse miettiä, että miten tämä kululaji nyt menikään täällä. Just näin. Tämä kirjanpitoimisto integrointi, niin se aktivoituu automaattisesti tuolla SimpleBooksiksi. Se on vaan tuossa teille tietona, jos se aktivoidaan sieltä nimenomaan SimpleBooksin puolelta. Kirjanpitoasetuksista katsotaan, mitä sieltä löytyy. Ää, Mä en näe kaikkiakaan läpi, mutta ehkä tällaisia niin kuin yleisimpiä. Eli täällä mä äskenkin, kun mä digitoitin niitä kuitteja, niin täällä oli kululajit, mitkä oli niin kuin oletuksena. Tämä pystyy sitten tarvittaessa niin kuin lisää uusia tai laittamaan vaikka autoon jotain alakategorioita ja näin poispäin. Tätäkin pystyy kustomoimaan niin kuin itselleen sopivaksi tai sitten jopa poistaa nämä oletuskululajit ja käyttää mitä haluaa. Täällä on nämä kustomoidut maksutavat, eli tuosta kun mä puhuin, että jos on yrityskortilla ostoksia, niin kannattaa tänne lisää sitten maksutavaksi vaikka oma yrityskortti. Ja mä olin tuossa aikaisemmin jo itse asiassa lisännyt tuonne mun Dansken yrityskortti. Eli aina kun mä teen sitten sen maksukorttiraportin, joka liittyy noihin yrityskorttiostoihin, niin sitten mä voin aina linkittää tämän mun kortin siihen itse tapahtumaan. Eli se on tehty sitten tällä mun yrityskortilla. Sitten mennään tuohon automatisoituun tiliointiin. Ehkä Tommi haluaa se lempialue, jos mä oikein olen ymmärtänyt muutamista keskusteluista Tommin kanssa. Haluatko tähän antaa jotain sisältöä, miten te hyödynnätte tätä? No aika
aktiivisesti hyödynnetään, voisi sanoa. Eli tosissaan me ollaan silloin asiakkaan kanssa alkupalaverissa ihan käydään läpi heidän tulosaskelmaansa pääosin ja mietitään niitä kuluja, mitä siellä on ja mitä raportointia asiakas sieltä haluaa, eli minkälaisia kululajeja asiakkaalle tänne perustetaan. Ja sitten kululajin perusteella me täällä kirjanpitoasetuksista määritetään, että kun asiakas kuvaa sen kuitin ja se on vaikka polttoaineet, niin se menee sitten jollakin asiakkaalla se menee ajoneuvokulut tilille, mutta joillekin avataan polttoaineelle oma tili, jotta pääsee seuraamaan tarkemmin. Niin täältä saadaan se tiliointikirjanpito asti sitten automatisoitua. Että pystyy näitä sääntöjäkin muokkaamaan sitten vielä niin kuin poikkeavaksi, jos itse haluaa. En tiedä, oletteko tätäkin käyttänyt tuonne Joo, aika ajoin. nimenomaan, Joo. nimenomaan tätä kautta, että kun kululaji on se polttoaine, niin sitten se tiliöidään kirjanpidossa polttoainetilille. Ja tämä ALV-prosentit myös itse asiassa nyt tuli mieleen, että useilla kun on se työsuhdeauto, niin sieltä sitten ei ole käyty niitä nollaamassa, että joudutaan käsin niitä nollaamaan, mutta täältähän se voi varmaan oletuksena laittaa, että se menee alvi nollalle eikä 25,5. Kyllä. Ja tämä nimenomaan varmasti sitä aluetta, mihin niin kuin yrittäjä itse ei halua näppejä laittaa, eikä pidä. Joo, mieluummin näin, että se sitten pysyy meillä hallussa, että tosi mielellään tehdään muutokset, koska se sitten varmistaa myös sen, että se on niin kuin meidän vastuulla se automaatiotilioinnit. Ja itse asiassa tämä Costpocket hakee myös Simpleboxista näitä kuluttajia automaattisesti joka päivä. Että se niin kun, jos se Simpleboxissa tehdään jotain muutoksia, niin ne muutokset ui myös Costpockettiin. Toki ne pystyy niin ohittamaan sitten näillä omilla säännöillä, jos haluaa. Meillä on 4 minuuttia vielä aikaa. Täällä on muun muassa kaksoiskappaleen ehkäisy, niin kuin sanon, automaattisesti päällä. Tää pystyy muun muassa monen muuta niin kuin oletusasetusta niin kuin laittamaan päälle tai kytkemään pois. Mä haluan näyttää tämän korttitapahtumien täsmäyttämisen lyhyesti teille, koska itse asiassa anteeksi, se on päällä tuossa, mutta mä menen asetuksiin sinne täältä muista palveluista. Eli jos teillä tosiaan on yrityskortit käytössä, niin korttitapahtumien täsmäyttäminen täältä tarkoittaa, että voitte täältä yhdistää nimenomaan sitten sen teidän, onko se sitten debit- tai credit-kortti, mistä tahansa pankista otettukaan, niin vahvalla tunnistautumisella te voitte ne transaktiotiedot uittaa tänne Costpocket-palveluun. Me saadaan sitten automaattisesti ne reaaliajasta ne Costpockettiin, ja kun niitä kuitteja lähtee syntyä korttiostoksista, niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, niin me sitten tehdään se täsmäytys sen kuitin ja sen korttitransaktion kanssa automaattisesti tässä Costpocketissa. Ja se myös ohjaa paljon sitä niin kuin käyttäjää sitten, että jos siellä puuttuu jotain kuitteja, kun verrataan sen transaktiotietoihin, niin ohjaa sitten etsimään niitä puuttuvia kuitteja, muun muassa huomautustoiminnoilla ja niin edelleen. Meillä on 2 minuuttia aikaa. Mä ajattelin, että mä en enää asetuksessa pyörittää enempää. Niin kuin huomaatte, niin tästähän saisi itse asiassa koko webinaarin ajan kulutettua, mutta mä jätän ainakin muutaman minuutin mahdollisille kysymyksille, jos sinne toivottavasti on niitä tullut. Joo, kysykää hei, jos tulee nyt vielä kysyttävää. Tuossa oli lyhyt viestinvaihto. Ehdittiin jo käydäkin noista pankkiin tulleista e-laskuista, eli että miten niitä voi käsitellä, niin niitähän voi tosiaan digitoida siellä Costpocketin puolella. Lasku voi esimerkiksi lähettää suoraan Simpleboxiin, mutta mitään semmoista automaattista rajapintaa sieltä sitten taas pankin puolelta järjestelmiin ei ole. Ei ole alkanut kysyntää. Hirveästi ei ole kysytty tätä, mutta Niinpä. ensimmäinen kerta kun kuulen. Joo. Just näin. Ja muutenkin, hei, jos teille tulee jotain sellaisia kysymyksiä, mihin haluatte sitten laajempaa vastausta, niin meihin voi tosiaan olla vielä yhteydessä ja voidaan sitten katsoa ihan henkilökohtaisestikin, jos on sellaisia kysymyksiä, mitä ei tässä nyt halua webinaarin aikana esittää. Sieltä niin tuli yksi kysymys, jos on ulkomaan kuitti ulkomaan valuutalla, muuttuuko tiedot automaattisesti euroiksi?
Se muuttuu sen ostopäivän kurssin mukaan automaattisesti ja tuetaan. ää, Meillä oli muun muassa Vietnamin dongeja, tuossa oli pari viikkoa sitten, niin tuetaan niitäkin, huomasin. Ei ole vielä löytynyt hirveästi valuuttaa, mitä ei tuottaisi. Me käytetään Euroopan keskuspankin ää, noita valuutan muunto niin sanotusti sivustoja, mitkä niin kuin tarjoaa suuren osan maailman valuutoista. Eli pitkästi vastaus tai lyhyesti kyllä tuota. Kyllä, ja sama Simplebooksissa, eli siellä kanssa on valuuttamuunnin olemassa, eli sielläkin päässä onnistuu. Hei, kello alkaa lyömään tasan, niin kuin suomalaiset ollaan täsmällisiä. Niin kiitos oikein paljon kaikille osallistumisesta webinaariin. Me jäädään tähän hetkeksi vielä Tonin kanssa varmaan ainakin linjoille, eli nyt jos jollakin on vielä jotain kysymyksiä, mitä haluaa esittää, niin voi vielä esittää, mutta päätetään nauhoitus pikkuhiljaa. Ja oikein mukavaa viikkoa kaikille. Olkaa hei yhteydessä, jos lisää kysymyksiä herää. Ja Ja kiitos kaikille lisäyksenä osallistumisesta. vielä loppuun, niin laitetaan teille linkki videotallenteeseen vielä sitten webinaarin jälkeen. Jos haluatte palata tähän, niin se on mahdollista. Just näin. Kiitos siis meidän puolesta. Hei, kiitos paljon. Hyvää viikkoa. Ja Bye.